ancora un applauso mio, dove te l'avevo stare a te, hai cappella. Ah, che sono azienda. La metà si dei finali. Por finali, vamos a utilizar la segunda selección. Quick step. Thank you.
sitten, niin, kyllähän me voittamalla teidän kyllä tosi kestää siis finaaliin keskiin. Niin kauan me ei lähdetä siihen, se